Moi, se on PR-tätäpä ja tää PR-tätäpä ja vihdoinkin mulla on jotain positiivista asiaa mun kanavalla. Tässä on viime kuukausien aikana ollut nyt hirveä vääntö tässä mun niinku koulunkäynnin suhteen, se että valmistunko mä vaan en ajoissa sen takia, että yhdessä vaiheessa niinku päätettiin semmonen juttu, että opintoviikot muuttuu opintopisteeksi ammattikouluissa, mikä sekoitti tosi paljon pakkaa sitten niinku porukalla sen takia, että porukalle alkoi tulemaan niinku yhtäkkiä hylsyjä tai niinku sellaisia niinku, että niiden aikaisemmat suoritukset ei välttämättä enää käynyt koulussa sen takia, koska tää uudistus oli niin laaja kaikkea muuta. Tänään vihdoinkin mä sain sitä sellaisen ilmoituksen mun opinto-ohjaajalta ja mun luokaohjaajalta, että mä tulen valmistumaan sittenkin ja vielä kaiken lisäksi ihan samaan aikaan kuin suurin osa mun luokkalaista. Mikä mulle tässä on varmaan se niinku iso juttu on se, että mulla ei oikeastaan ikinä ollut minkäänlaisia hyviä roolimalleja niinku koulunkäynnin suhteen, että kaikki niinku suuri osa mun sukulaista ja kavereista on lopettanut ensimmäisen alan, mitä ne on käynyt. Ne on lopettanut sen kesken, koska niillä ei ollut yksinkertaisesti motivaatiota joko mennä kouluun tai sitten niitä ei kiinnostanut se ala ollenkaan, sitten ne on joko potkittu pihalle koulusta tai sitten muuten vaan ne on vaan päättänyt lopettaa koulut kesken. Ja kun sellaisia ihmisiä alkaa olemaan niin kuin paljon sun ympärillä, niin se niin kuin jotenkin laskee tiettyä käsitystä niin kuin silleen niin kuin koulunkäynnistä ja se ei olekaan enää ihan niin kuin niin yksi kaksi juttu niin kuin varmasti useimmissa niin kuin perheissä ja paikoissa, että niin kuin valmistuminen esimerkiksi aivan perusasia, että valmistaa ajallaan, se on aivan normaalia suuremmassa osassa perheestä. Mutta niin kuin mulla ei ollut ikinä sellaista niin kuin lähiympäristöä niin sanotusti, missä kaikki olisi valmistunut täysin ajallaan. Ensimmäisenä vuonna, kun mä kävin koulua, niin mun sukulaiset puhuu mulle tosi usein siitä, että niin kuin, että ootko sä niin kuin tykkäät sä sun alasta ja näin poispäin. Mä oon sanonut aina, niin kuin, että joo ja joo ja joo. Nekin aina puhuu mulle sitä samaa asiaa. Että jos se ala ei tunnukaan omalta, niin ota koulusta lomaa tai sitten lopeta koulunkäynti keskään ja mieti mitä sä haluat oikeesti tehdä. Ja niinku se, että miksi niinku munkin sukulaiset puhuu mulle näin suoraan, on se, että melkein kaikki mun sukulaiset on lopettanut ensimmäisen alan, mitä ne on käynyt, niin on lopettanut se niinku, tai jättänyt kesken ylipäätään. Ja ne yritti niinku ohjeistaa mua siinä lähinnä niinku siihen, että mä lähtis niinku käymään väärää alaa periaatteessa itselleni. Että niinku, sanotaanko nyt näin, että se on helpompaa ensimmäisenä vuonna lopettaa se ammattikoulun käynti, kun se, että sä lopetat sen kolmantena vuonna, koska loppupeleissä, jos sä oot niinku melkein 3 vuotta koulussa ja sä lopetat sen kesken, niin se kaikki aika on ollut turhaa yksinkertaisesti. Sulle ei jää paljon mitään käteen siitä loppupeleissä. Onko mä miettinyt ikinä sitä, että mä jättäisin mun opintoalan kesken, niin kyllä mä olen miettinyt monta kertaa sitä, että mä jättäisin mun opintoalan kesken, varsinkin toisen vuoden puolivälissä. Mä mietin oikeasti koko ajan sitä, että jos mä nyt kuitenkin vaan lopettaisin tämän koulunkäynnin sen takia, koska mun superit lentelee seinille, niin mä mietin sitä tosi usein, niin kun, että jos mä nyt kuitenkin vaan lopettaisin koulunkäynnin tässä, niin kun, että mä en niin kun, nähnyt yhdessä vaiheessa niin kun, koulussa moneen kuukauteen niin kun, mitään sellaista, mitä mä halusin mun omalta alalta, että mä olin painottanut opinnot videopuolelle, mutta jostain syystä me koko ajan valokuvattiin ja tehtiin graafisia töitä, mistä mä en niin kun, ikinä pitänyt yhtään. Ja niinku mulla oli silloin monta kertaa semmonen fiilis, että ei vittu tää ihan oikeesti tässä, että mä lähden tekemään jotain, mistä mä tykkään enemmän, vaikka mä en edes tiennyt, mistä mä tykkäsin enemmän kuin tosta mun alasta, eli audiovisuaalista viestinnästä. Mut kuitenkin mä jotenkin pysyin vaan koulussa yksinkertaisesti. Mä en tiedä niinku miten se tapahtui, mutta mä vaan pysyin koulussa kuitenkin jotenkin ja näin poispäin jatkoon koulunkäynti ihan normaalisti sitten. Vaikka mä ensinkin kirjoittaa yhtenä aamuna eropaperit, mä muistan kun mä menin niinku oliks se rehtorin kanslia, mä puhuin siitä, että mä otan jättää koulut tähän ja se rehtori sanoi mulle vielä, että sun kannattaa miettiä vielä hetki tuossa ulkona vähän aikaa, että teet sä nyt tää, että sä oot 1,5 vuotta käynyt koulua ja näin poispäin. Ja niinku kuitenkin sitten mä tulinkin siihen lopputulokseen, että mä sanoinkin sille rehtorille sittenkin, että no mä nyt katoin ehkä vähän tilannetta vielä 2 viikkoa tässä, että mitä tapahtuu, mutta mä oon saanut tulla kirjoittamaan sitten ne paperit, että mä lähden vittuun täällä. Mut mä en ikinä mennyt kirjoittamaan niitä papereita. Ei, mä vaan jatkoin koulunkäyntiä ja sitten yhtäkkiä alkoi tulemaan taas niinku talostella videokuvaukseen liittyviä kursseja ja näin poispäin. Ja yhtäkkiä mä tajusin, että hei vittu, mä olen valmistumassa, tässä sitä vittu ollaan. Se on vaan semmonen hyvä fiilis, niin kuin, että näkee nyt niin kuin jälkeenpäin. Että mä oon 3 vuotta, mä oon panostanut tosi paljon osittain tohon koulunkäyntiin. Varsinkin tosi paljon mun vapaa-aikaa, mä oon tehnyt vapaa-ajalla koulujuttua ja kaikkea muuta paskaa, mitkä ei ois niinku ollut mulle edes pakollisia oikeutta, mutta mä oon vaan tehnyt. Ja niinku se on siistiä niinku nyt sitten nähdä niinku tässä vaiheessa silleen, että se niinku jotenkin edes palkitaan, että kaikki ne vitun yöt ja vapaapäivät ja kaikki mitä mä oon tehnyt kouluhommia palkitaan silleen, että mä saan oikeesti todistuksen käteen. Tuntuu ihan hyvältä, kun sä tiedät, että sulla on enää 3 viikkoa periaatteessa koulua käymättä ja sit sun ei välttämättä tarvitse enää koskaan istua koulun penkillä.
Se on niinku jotenkin vaan semmonen uskomattoman hieno fiilis sen takia, että mä ite oon aina vihannut tällaista niin sanottua koulunkäyntiä. Mä tykkään ite enemmän siitä, että oikeesti tehdään käytännössä asioita, eikä se, että kuunnellaan jotain teoriapaskaa koko ajan. Et se vinkki, minkä mä vaan antan teille kaikille nuoremmille, on se, että kun menette kouluun, jos te päätte, että tää on teidän juttu, että tykkäätte tästä alasta, niin käykää vittu sillä koulussa, älkääkä liitsatkoa. Ja loppuun vielä mun täytyy sanoa se, että miksi mä valmistun. Mä valmistun itse siis media-assistentiksi, koska mä käyn audiovisuaalista viestintää. Ja se, että mitä mä voin tehdä niin kuin tulevaisuudessa töitä, niin kuin, tai että mihin mut on periaatteessa opettu, niin mä oon niin kuin periaatteessa videokuvaaja. Valokuvaaja osittain. Sitten mun hommiin kuuluu kans osittain niinku graafiset, niinku esimerkiksi tyylin mainoksien niinku ulkoasujen teko. Sitten editori kanssa, eli mä editoin videoita ihan niinku työkseni periaatteessa, ja sitten konserttien toteuttamista ja kaikki tällaista niinku media-alaan liittyviä. Et sanotaanko nyt näin, jos te tajua muuten, niin esimerkiksi se, että kun te katsotte niinku himassa salkkareita, niin todennäköisesti siellä kameran takana on ihminen, joka on käynyt ainakin osittain tämän saman alan, mitä mä olen käynyt. Mut kuitenkin tää video alkaa muuten aika lailla olemaan tässä. Mä oon PRTTP ja Tabaa Prototypeä ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!